Claudia pienhankinnan opasvideot. Kuinka luon tarjouksen ja lähetän sen. Kirjauduttuasi sisään pienhankintaportaaliin voit selata tarjouspyyntöjä klikkaamalla ylänavigaatiosta löytyvää tarjouspyynnöt-linkkiä. Järjestelmä listaa näkyville kaikki tällä hetkellä voimassa olevat julkaistut pienhankintatarjouspyynnöt. Voit selata listaa haluamallasi tavalla. Kun löydät sinua kiinnostavan tarjouspyynnön, klikkaa sen nimeä. Minua kiinnostaa laajakuvanäytöt tarjouspyyntö, joten haluan tutustua siihen tarkemmin. Avautuvassa tarjouspyynnön tietosivussa löydät kaikki tarjouspyynnön perustiedot. Jos haluat avata tarjouspyynnön PDF-muodossa, klikkaa Avaa tarjouspyyntö PDF-muodossa linkkiä. Järjestelmä näyttää tarjouspyynnön kaikki tiedot dokumenttina, jonka voit tarvittaessa tulostaa tai vaikka tallentaa omalle koneellesi. Tarjouspyynnön tietosivulta löydät myös mahdolliset tarjouspyyntöön liittyvät liitetiedostot, jos tarjouspyynnön julkaisija on sellaisia mukaan liittänyt. Voit halutessasi avata ne klikkaamalla liitetiedostoa. Huomioithan, että tiedoston avaaminen ja katsominen saattaa vaatia erikoisohjelmistoa. Jos sinulla on kysyttävää tarjouspyyntöön liittyen, klikkaa Kysymykset ja vastaukset -osiota. Täällä voit esittää tarjouspyynnön julkaisijalle halutun lisätietokysymyksen. Samasta osiosta löydät myöhemmin myös kaikki kysymyksiin annetut vastaukset. Kysytään, onko näytöissä oltava seinäkiinnikkeet. Lähetetään kysymys eteenpäin.